2 paikkaa nimeltä Lappi, ja toinen niistä on Turun lähellä, missä ei todellakaan ole Lappi. Mä en tiedä, mutta mulla on Minecraft Let's Play episode 1. Tiedätkö, kun sä näet vaan äijää, sit sä vaan slaimaat se. Yoshi X 2013! Tää on itse asiassa mun kanavalla kaikista toivotuin. Epäironisesti, multa on pyydetty, että mä teen lisää Minecraft-videoita. What's up guys, and welcome back to another Yoshi X 2013 video. Moi kaikki. Katsojapelit. Mun pitää tehdä joku semmonen tosi hullu intro sulle. Yoshi X katsojapelit. 3D pyörivä teksti-intro. Mulla on sellainen, mä itse asiassa tehnyt. Yoshi X. Onks tuolla kyllä minimal installer tai jotain? Onks tuolla kylä? Vittu, mä slaimaan nää, et niin vitun kovaa just nyt. Hei. Mun pitää krittaa mun vene fakteja siihen nauhoitukseen jostain syystä. Nice. Niinku perussettiin, itse asiassa mä voisin slaimaa tää jätkä. Mulle kävi tolleen Artefakt. sen... Artefakt. Mulle kävi tolleen se 5v5 sen suhteen, että se ääni oli pois synkasta. Ja sit mä tajusin siellä, mä en jaksanut todellakaan lähteä niinku... Se ylti! Yrittää korjata Se vittu yls! 2 gigan videota. Toi äijä yls! Broom. Missä päin Australian paikka nimeltä Broom? Onks tää vielä vihanen mulle? You fucking ass, you cunt. No, mä löysin se. Olipa vaikeeta. Okei, Okei. This is the notorious India camera quality. Niin siis joo, siis mä... Siinä kävi vähän sillä lailla, että mä olin vähän turha ines roolileikkeihin, niin mä pistin mä menin jonkun 2 meren yli ja sit mä kuuntelin merirosvalauluja, mä lauloin, niin se oli hauskaa vielä, mut sit mä löysin kylän. Mä laitoin kylän, sit mä laitoin heti, tiedätkö, Mongolian Cavalry, ja sit mä rupesin polttaa sitä koko kylän ja mä tapoin ne kaikki ihmiset. Niin sit mä päätin, että ehkä mä en uppaa sitä videoa. Mä ehkä joudun pistämään ihan vitun pitkän piipin tähän videon päälle. Disclaimer. The views presented in this Minecraft Let's Play are not those we hold in real life. Joo. Mä voisin tehdä mitä mä teen parhaiten, eli menen maan alle 80 minuutiksi tuun raudoissa ja timanttikamojen kanssa ylös sieltä. Toi on kans mun bravuuri. Sitten mä en osaa maan pinnalla tehdä vittu yhtään mitään. Sitten täällä mä osaan vaan juosta eteenpäin ja sitten vaan tappaa jengiä, jos mä löydän. Vapaantuisi kaikille estäisille vaattajille, joka mä isekin olen nagu... Mä ei ole niin ihan ehittäjä, et siis... Mitä vittu? Disturbing ollenkaan, vaikka jotkut on sanonut niinkin. No jengi sanoo kaikesta, että se on disturbing. Ei katsoo maailman paskimman leffan, mutta jos siinä on jotain joku ruumis, niin sit se on disturbing. Mä voin sanoa, että mikä on oikeasti disturbing oli toi Hannibal-leffat. Niinku siellä on ruumis mätänemässä kylpyammessa, niinku mä en ehkä halua nähdä sitä. Perus. Mä en ymmärrä tyyppejä, jotka kattoo... Niinku, why do you wanna see all that? Siis me katsot siinä... Se ei oo important to the storytelling in any way. Siinä leffas mikä puhuttiin ainakaan, siinä oli skidisti gore, mutta se oli mun mielestä hyvin tehty. Mä en tiedä, mä en sillä ladata joku vitu modpack, joka ei näytä enää miltään tavalla Mineltä, ja se gameplay ei oo enää Mineä, ja niin päin pois. Silleen, what's the point? Ladataan tikkit. Mine ei oo sama asia kuin Roblox. There's like a certain objective. Mä painoin C ja mä sain zoomin. Ihan niinku Optifineissa. Se on varmaan tuossa oli joku tommonen plugarisysteemi. Se voi olla, että mun pitää asentaa jotain plugareita silleen. Täällä on vaan vitun iglukylä. Ui, tää on imba muuten. Venase. Oi. Anteeksi arvon katsojat. Mä en pyydä mistään anteeksi. Tsikat tää vitu lintta! Oh my days, en oo ikin hypännyt isompaa kuin 240 unit. Paitsi Mines, kerran. Kukaan ei oo kattonut. Hyppäsin 5 blokkia. Et sä tuntis sitä servoa. Et sä tiedä tästä Minecraft Movement servui. Jengi on siellä tälleen. Vittu, tää on vähän vaikeet epäironisesti. Niin eikö täällä voi olla semmoista vitu äkkisyvää, just tämmöstä? Voi, joo. Sä näet sen, että kun osa noista on tolleen matalempia, ne on ne, jotka upottaa.
Okei. No onneksi vaan tosta yhdestä kohdasta tuli lumista. Siis mä päästä vahingossa. CS Movement lihasmuisti tulee menee ihan paskaksi tästä. Epäironisesti mä kerran pelasin 2 viikkoa minä ja mä en vittu oikeesti pystynyt strafea for shit. Onks tässä pumpkins? Käynyt mullekin. Looks like it. Oho. Kato, tossa on nyt Speak of the Devil. Hei, mitä urpo? Mä oon sun torve, että jengi tietää, että mä tuun. Et sä yritäs slaimaa mua. Daiju. Miten mä saan nää hyökkää mun kimppuun? Beats me. Mä pyyhin mun näytöön hetkestä nyt sinun nyt ja pärskeitä, kun mä en pysty olla huutamatta. Älä vielä. Kiitti. Vitu hipit. No taas... Kind regards, Masa. Sä voit vähintään tehdä kaukopitkän tässä pelissä, eiks niin? Kato mun prosessorin vitun. Ui vittu. Prosessorihertsit. En epäröinyt hetkeäkään. Mä epäröin, mä olin ui vittu. Oho, tuolla jotain interesting. Hei. Mä pääsen ajaa kovaa. Laita pakille Teuvo. Tälleen Teuvon olisi pitänyt pakettia. Vittu mä ajan kovaa. Vittu sä meet. World Genetisen mukana, nice. Nyt on hyvä. Pitää reloadaa, että mä näen jotain. Se on harmi, että sä et pysty ylläpitää tätä vauhtia. Herra Jumala. Miksi tää on mielenkiintoista katsoa, kun tää ukko pelaa? Koska mä oon vitun hyvä pelaa, sale siksi. Vitun hyvä ja viihdyttävä ihminen. Oi! Älä huuda. Jep, ja kyllä mullakin oli silleen niinku... Onko se muuttunut pois sieltä? On joo. Joo. En tarpeeksi kauasta. Joo. Milloin se muutat study? Study jonkun nyki. 2,5 vuotta ehkä, toivon mukaan. Eli sä muutat joskus, kivaa. Mä en tunne ketään oululaisia enää. Mä oon ainoa oululainen, kenet mä tunnen. Siis mä vaan... miksi mä tiedän sen tyypin siitä porukasta, koska mä oon joskus sellaisessa kaveriapissa. Ei, mun koira räjähti! Kun mä olin aikuinen, Mauri, voit sä olla vittu huutamassa? Mun koira räjähti. Tammikuun 28. päivä. Milloin sä oot syntynyt? Tammikuun 28. päivä. Mä oon syntynyt helmikuussa. Mä oon syntynyt toukokuun 13. päivä perjantaina. Aikaisen vai myöhään helmikuussa? Anni, älä please kurista mua. Mä oon syntynyt toukokuun 13. päivä perjantaina 2004. Sä oot something evil brewing. En mä oikeesti edes oo. Mä oon syntynyt 14. päivä lauantaina. Mä oon vitun lame. One day. Miksi sä valehtelisit yhdellä päivällä sun syntymäpäivästä? Anni, sä näytät avesomeelta se kun sulla on noin sun tekoripset. Mä oon viidako ykä tällä hetkellä, kun mä riehun. Tää viidako ykää kohta räjähtää. Okei. Herra Jumala. No niin, kiitän kaikkia katsomasta ja palataan seuraavassa Let's Play-videossa. Yes.